saa herkkiä kahvia, munkkia, pullaa, pizzaa ja muuta juotavaa. Tullaan vielä sieltä herkkuja hakemaan ennen kuin aloitellaan ja kovin montaa minuuttia tässä ei enää mene. Täällä herrat ovat nyt jo välineistöä laittamassa kuntoon ja kohta aloitellaan kolmositomerkintä. No niin, yksi varsa puuttuu vielä, numero 4 Sirius Musta, mutta se on tulossa paikalle kyllä ja otetaan se sitten. Haminasta on hevosen omistaja ja kuten huomaatte, tämä on hiukan erikoisemman värinen, on niin kuin Mustangi olisi saapunut tähän laitumen äärelle. Tämän puoliverisen isä on Samai, emä Atina ja emän isä Akordelli. Takavuosina oikeastaan kaikki varsat tällä laitumella olivat Suomen hevosia, mutta nyt viime vuosina on ryhdytty näkemään vähän muitakin rotuja. Ja kyllä hevoset tulevat toimeen keskenänsä, vaikka siellä olisi muutakin porukkaa kuin sitä omaa rotua. Hevoset eivät ole rasista ja tykkäävät toisistaan, Suomen hevoset lämminveriset ja puoliveriset yhtä lailla. Ja näin on ensimmäinen varsa saanut numeron ja sinne lähtee Spetsia laitumelle odottamaan lajitovereitaan ja sitten numerolla aivan hetken kuluttua kajahtaa tämä komentosarja ja sitten kun se irti tulee, niin sen jälkeen varsat voi vapaaksi laskea. Valmista. 1, 2, irti. Kato, miten nyt kato tuolla. Ja näin varsat on laskettu laitumelle. Kymenkarjaan Hevosjalostusliiton puolesta kiitän kaikkia varsantuojia ja omistajia ja yleisöä paikalle tulleet. Seuraamme nyt hetken varsojen kisailua täällä laitumella, mutta älkää unohtako myöskään arvanmyyntiä. Muistakaa, että tuolla Ravinaisten pisteessä, missä on myytävänä keppihevosia, on myöskin arpoja kaupan ja tästä noin 15-20 minuuttia, maksimissaan puoli tuntia, niin alamme arpoa sitten kesäisiä palkintoja. Eli käyttäkää nyt arpojen myyntipaikkaa hyväksenne, niin sitten pääsemme vajaan puolen tunnin päästä arpomaan. Mutta näin ollen toivotetaan oikein hyvää laidun kesää kaikille ja hevosen omistajille, jotka ovat vielä laitumella, niin tiedoksi, että tällä hetkellä aidassa ei ole vielä virta päällä, että voitte ihan turvallisesti sukeltaa sieltä alitse. Varsan omistajat voisivat laittaa. Minne ne menee, kun ne menee tonne piiloon? Kauan ne jarrut. Donna on siellä. Kerätään roskat ensin pois, ettei meitä tänne.
Keräs roskia mukaan. On pois. Me vaihdettiin se meidän palli pois. Tevaa ja niiden kanssa sitten paremmin. Meillä on tossa toi vielä paremmin. No kato. Mitäs Jasteri? Tuo haluaa olla. Sano jäänyt eroksi. Seiso. Kato. Pure. Mitkä autokengät? Nää auto. Nää auto. Tuliko sinne?